Oli ihana kesäpäivä. Olimme sopineet kavereiden kanssa, että lähdemme rannalle piknikille. Sattui vielä sopivasti olemaan palkkapäivä ja olin ostanut uudet sandaalit. Olin niin iloinen kesästä ja siitä, että näin hyviä kavereita pitkästä aikaa. Että hyvä, että muistin nostaa matkalipun. Ehdin jopa oikeaan junaan, mikä ei ole aina sanottua. Junassa oli rauhallista. Katselin ikkunasta maisemia ja fiilistelin kesää ja aurinkoa. Kuitenkin parin päivän päästä huomasin, että korttini oli hävinnyt lompakostani ja tilini, jolla ei ollut nostorajaa, oli kokonaan tyhjennetty. Olisi todellakin pitänyt suojata PIN-koodi kunnolla. Suojaa aina PIN-tunnus ja muista säännöllisesti tarkistaa kortin tallessaolo.